Muista, että Jeesus ei hylkää sinua koskaan. Hän ei jätä alkamaansa työtä sinussa kesken. Jeesus ei ole suunnitellut, että hän olisi pelastajasi vaan vuoden tai kaksi tai jonkun tietyn ajanjakson elämässäsi ja sitten vaikeuksien tullessa, niin hän jättäisi sinut. Ei niin. Jeesus on suunnitellut olevansa sinun kanssasi aina iankaikkisesta iankaikkiseen. Muistan, kun olin tullut uskoon 13-vuotiaana poikasena. Olin edellisenä iltana rukoillut äitini kanssa, Jeesus, tule sydämeeni asumaan. Kun seuraavana aamuna äitini lähti töihin ja minä olin vielä unissani siellä omassa sängyssä, äitini kuiskasi minulle jotakin, jotka vielä tänäkin päivänä vuosikymmenten jälkeen muistan. Äitini kuiskasi, Marko, muista, Jeesus, Kristus vie alkamansa työn sinussa päätökseen. Muistan tuon vieläkin ja myöhemmin kuin luvin omaa raamattuani, niin minä huomasin, että sehän oli Jumalan sanan jae filippiläiskirjeen luvusta 1 ja kestä 6. Minä luotan siihen, että Jumala, joka teissä on aloittanut hyvän työnsä, myös saattaa sen päätökseen Kristuksen Jeesuksen päivään mennessä. Jeesus vie työnsä päätökseen sinussa. Hän ei jätä sinua koskaan. Ja muista, kun Jeesus on tullut sydämeesi asumaan, niin hän pitää sinut omanaan. Jeesus sanoo sinulle. Johanneksen evankeliumin luvussa 6. Jokainen, jonka Isä antaa minulle, tulee minun luokseni, ja sitä, joka tulee minun luokseni, minä en ikinä heitä ulos lähettäjäni tahto on, etten kadota yhtäkään niistä, jotka hän on minulle antanut, vaan herätän heidät viimeisenä päivänä. Uskoa verrataan, ei sadan metrin juoksuun, jossa on pikainen pyrähdys, vaan usko Jeesukseen verrataan maraton juoksuun. On kysymys pitkän matkan juoksusta siitä, että me kestäväisesti kilvoittelemme loppuun asti, siihen asti, kunnes me näemme Jeesuksen taivaassa. Jumala siunatkoon sinua askeleissasi uudessa elämässä.